Suoritamme koeajon, nimittäin Musiikkitalon huoltotunnelin koeajon. Minua nimittäin kiinnostaa asia sen takia, että ajoin tästä monta kertaa ohitse ja tässä oli valtava, todella syvä kuralätäkkö. Ja nyt näemme, kuinka syvä se oli, koska ajan tuon liuskan sitten aivan alas asti. Käyttöpäällikkö Antti Pylkkänen, mitä siellä on odotettavissa? Ensinnäkin siellä on odotettavissa parkkihallityömaa. Siellä louhitaan 6,5 paikan parkkihallia tuohon meidän ja Finlandia talon väliin. Ja sitten siellä on lopussa odotettavissa sitten Musiikkitalo huoltopiha lastauslaituri. Ja tämä ei riitä? Ei riitä. Pistämme siis kypärän vaihtoon. Ei pidetä tota vielä. Pistetään huomioliivin päälle, että varmasti kaikki huomaa, että henkilö ajaa sinne polkupyöritse. Ja suojalasit. Lähden heti, kun toi kaivuri on mennyt. Otetaan sitten kuvaa. No niin, käydään siellä ylhäällä, ei kun alhaalla. Miltä se tuntuu? Paikka on ihan uskomaton, siis jyrkkä alamäki. Tää Musiikkitalo on todella syvältä niin sanoakseni. Huikea alamäki, kiinteävälitteisellä kaupunkipyörällä pikkusen vaikea ajaa, koska se on niin jyrkkä, että jalat pyörii vinhasti. Siellä oli siis isoja työkoneita vielä toistaiseksi, kosteaa maata ja kaikki puoli hauskaa. Odotan innolla sitä, että pääsen ajan vaan sen ylös, koska siitä tulee sitten vielä hauskempaa. Mutta harmi, että tavalliset talliaiset ei pääse koskaan kokemaan tätä nimenomaista riemua. Kypärä päähän menoksi. Pitäisi ottaa kuva siitä kuilusta vielä? Ei sitä uskalla. Eikä? Ei, se on liian vaarallinen. Aha. Pitää molemmat kädet ohjauslangossa. Okei, selvä.